Elikkäs noin, nyt on tilattu kilpillinen runko Detsiin, kun lähti kilvet, kun poliisit tuli. Niin, nyt olisi tämmönen runko tullut. Siis, no tässä nyt ajateltiin, että pistetään vaan kilvet suoraan tohon, mutta sen näkee sitten. Mut joo, unboxing. No niin, meillä on täällä tämmönen. Miksaat mun linkkei kunnes on onnellinen. Plus vielä lot 10, ilta on täydellinen. Halutaan aiheuttaa kaavasta, niin mäkin eli mennään. Elikkä näiden takia ostettiin tämä tuote. No, nyt ei voi paljastaa enempää kilpiä itenkään. Mut siis, joo, no. Tääkin ehkä sitten jossain vaiheessa maalattaa. Tän telineen kohdalle tulis kilvet siinä vielä vanhasta kilvestä, kun poliisit repi niin röyhkeästi tonne irti tosta. Mut joo. No niin, nyt alkaa Detsi-projekti onnistumaan vähän. Siis tässä on tää kilpi just saatiin kiinni ja tommonen turha runko tuli tosta. Ja ehkä uusi takalippa olisi ihan hyvä, kun vedin kolarin siis ja poliisille sen takia kiinni. Koska joku ämmä soitti kytät. Mut siis ehkä uusi takalippa olisi vielä tarpeellinen ja uusi keula ja vanteet. Molemmat vanteet ihan lityssä. Mutta ei sitä kyllä ajoissa huomaa, mutta se on ruman näköinen, niin kyllä se pitää vaihtaa. Oisa mulla tosta talvivanteet, mutta se näkee nyt vähän mitä tekee seuraavaksi. Tästäkin voisi tehdä joskus video tästä Samurain projektista. Mut joo, ei kun moro.